me lähdettiin tähän projektiin Honkarakenteen kanssa, niin meillä oli aika paljonkin toiveita, varsinkin kun me saatiin arkkitehti suunnittelemaan tälle tontille ja meille sopiva talo. Meiltä näkyy osittain merelle, mikä oli tietenkin tärkeää ottaa huomioon siinä suunnittelussa. Ja toiveena oli myös se, että saataisiin valo kiertämään ikkunoista ympäri taloa. Meillä on tullut täällä kotona selkeästi kaksi lempipaikkaa. Ja toinen niistä on tämä korkea oleskelutila, mikä on osittain yhtenäistä tilaa tuon yläkerran kanssa. Se on ihana, kun lapset leikkii yläkerrassa, niin täältä alakerrasta koko ajan näkee ja kuulee, mitä siellä tapahtuu. Odotukset, mitä meillä ennen tätä projektia hirsitalossa asumiselle oli, niin liittyi pitkälti terveellisyyteen ja kestävyyteen. Hirsitaloja on kuitenkin rakennettu Suomessa satoja vuosia ja tiedetään, että se hirsirakennusmateriaalina kestää Suomen sääolosuhteita tosi hyvin. Ja tietysti kun näin ison investoinnin tekee, niin toivoo, että se kestää sitten seuraaville sukupolville.